Eipä hei, mussut ja mulkut. Eurotaksimoottori 2 ja tänään ajetaan lyhyin mahdollinen reitti, joka loppupeleissä ei ole lyhyin, koska täällä mennään laivalla. Mutta mikäpä siinä? Ajetaan tuo. Viime Eurotaksimoottori 2-videon ehdotin tai kysyin, että saataisiko 20 peukkoa täyteen, mutta ei tullut kuin puolet siitä, joka vähän harmittaa, mutta semmoisessa on elämä. Valot päälle. Näköjään Mersulla ajetaan. Mutta jos mistä mitenkään tuntuu siltä, että tämä meikäläisen tuottama sisältö on kivaa, mielenkiintoista tai muuten, niin pistää peukku ylöspäin nyt saman tein. Jos taas tykkäät, että ihan on kurakakkaa koko kontentti, niin sitten pistä alapeukku. Tässä on se semmonen seikka, että YouTube tykkää siitä, että videot saavat aitettua ihmisille tekoja. Eli se YouTubella on se on sama, että onko se peukku ylöspäin vai alaspäin. Minulle toki siinä on ihan eri tavalla merkitystä, mutta onpas muuten kova vilkkoa tässä mä jaksossa. Mutta mieluummin tietenkin ylöspäin peukku. Kommentin saa jättää mielellään, jos jotain mielen päällä on, niin kommentin kirjoittaminen on sekin erittäin, en voi sanoa suotavaa, mutta tykkään niistä ja vastaan kyllä kaikkiin, mitkä ovat semmoisia, mihin on jotain vastattavaa. Tuo saisi tulla tuolta, tuleehan se. Ajattelin, että tämän on se lyhyen videon tässä nyt. Tai siis lyhimmät kuljetukset mitä mahdollista, niin tässä se ilo, että tai miten ilo, mutta mielenkiintoisimpihan näissä videoissa on omasta mielestäni ainakin niin lähdöt ja saapumiset. Ja tässä sitten on molempia nopeasti ja liikennöintiä niinkään. Ja täällä on bilepaikka. Kaljateltta siinä. Vähän käyhän näköinen kaljateltta, kun ei mitään kalusteita. Siis katsotaan tuolta ulkokamerasta vähän aikaa tätä maisemaa. Jytä soi! Vähän ruuhkaa tulee tänne, kun ajan tällä hissuksella. Tää on yksi suuntainen tie vissiin, kun täällä ei oo. Tää on vähän vanhempaa taloa. On niin kapoinen paikka, että tää on varmaan yksisuuntainen suoritus. Täälläpä näin tullut ajalleeksi tässä pelissä kuin pari kertaa. Tämähän mahtaa olla kokonaan Pro Mods-aluetta, eli ei tule Vanilla-versiossa ollenkaan mukana. Täällä on myös bussipysäket ihan oikean näköiset. Niitä aika harvoin tässä pelissä loppupeleissä bussipysäkkejä näkee. On kyllä kolkko tää kalkutin täällä. Ferjuleeka. Varmaan sinne minne ollaan matkalla. Harmikseen kukaan niistä perästä tulleista autoista ei tule tänne, että se olisi kiva kun täälläkin pallo olisi noita NPC:n autoja. Täällä on stop-merkki, joten sulla näkyy, mutta on Suomen lippu kun tuolla seilaa. Tai se mihinkään seilaassa on siellä paikallaan, mutta mistähän linjasta tässä nyt jos mennään tästä keskimmäisestä. Ja se ei varsinaisesti ole ajorataa, tässä vaan nämä kaistat, missä autot odottelevat ja odottelevat. Siellä on, miten tuon noin päin saanut tuon boardiseksi? Mennäänkö se peruuttaa mennä tuonne laivaan? No. Ei ole minun asiani arvostella. Arvostella tässä nyt ensinkään. Eurolines. Nämä laivat vois kaivata ehkä pikkasen tämmöistä ulkonäköpäivitystä. Nämä on aika. Mä en tiedä, onko näitä päivitetty koskaan niin kuin paremman näköiseksi näitä laivoja. Onko tämä aina ollut tämän näköisiä? Mutta
siihen. Ei muuta kuin rapuja nauttimaan rapupöytää. Hieman kummallisesti peli toikin tähän. Ei, me ei laivasta ulos, vaan olemme jo ulos laivasta. Se olisi mulle kiva, jos tämä käsijarru menee päälle, mutta eikö tämä auto voisi sammua kyllä tuolla laivareissulla myös? Toki se itse voisi sammuttaa, mutta... Mutta emme tule tuossa sammutettua sitä itse. Tuossa ajatellut sitä asiaa niin pitkälle, mutta mun mielestä voisi olla hyvin, että toi sammuisi tuo rekka tässä niin kuin... Tuossa kohtaa se tuli sinänsä logiikka, että se on käynnissä, mutta noin muuten, kun laivassa tullaan, niin eihän se siellä laivassa käynnissä ole. Okei, tässä on tosi lyhyt matka, se on tonne noin vilkutin päälle, ketään ei tule mistään, kaasupolin pohjaan ja... Tai pohjaan sentään. Danmark. Tanskan puolella ollaan. En ole Tanskassa koskaan käynyt, mutta olen miettinyt kyllä, että Tanska voisi olla paikka, missä kävisi tässä joskus, kohan, jos tämä meidän maailman palaa normaaliksi. Minä välttämättä kannattaa pidättää hengitys sen asian kanssa. Onko se nyt tässä jo? Tässä on virkku päälle, sieltä varataan, että sieltä joku on tulossa. Ja minä menen tuosta vielä ohitse. Emme kääntyneet vielä tohon pihaan. Mä en tiedä, että vilkuttaa, kun tie ei pääty tonne, niin... Tai sit käänny tonne, jatku tonne, niin... Se on tämä seuraava portti. Täällä meillä on... Merkki kinkin. Siitä käännytään. Oli tarkka käännös. Niin jos saadaan vaunukin tulemaan sieltä, niin pikku pois nyt päältä. Lonksuttaa tuossa. Ja sinnehän me laitetaan mitä sen haluatte. Sehän se on tämän homman juoni. Nyt jos olisi... Onko tässä autossa pekoneita? Ei taida olla. Ja muista, oliko mulla pekoneille mitään nappulaakaan viritettynä. No, tämä kulkee taaksepäin. Mulla on flässi, mutta pyyhkiät. Joo, ei ole biikoneille nappia konfattuna tänne. Järjestelmään pitäisi jossain kohtaa. Mulla on edelleen tuo buttonboxin kouluttaminen. Nyt on niinku 5 vuotta kesken. Mutta tota... Täällä on keula, kamera, se on oikein hyvä. Oho. Kukaan ei jäänyt mitään. Minkä näkö se on koppasua ei näkynyt. Piip, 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 piip. Saisinko mitään laakilla tosta? Kerta laakilla paikalleen. Aika helpon näköinen paikka kuitenkin. Onhan tätä hommaa harjoiteltu. Aika monet kerrat. Ops, väärin päin. Tässä peileistä pitäisi oikeasti peruuttaa, mutta nämä peilit antaa niin pienen kuvan ja niin kauaksi. Mulla on pelisesti aika pieni näyttö, 24 tuumaa, niin ne on vähän semmoiset ihrua, että ei ne sieltä oikein erotu. No, tuota pitää painaa tuo. Ja homma valmis. Loistavaa. Kyllä, maanteiden kuningas. Peukkua se suuta, mitä meille maistuu, ja me palaamme ensi kerralla asiaan. Joko tässä ajassa tai jossain muussa. Hei hei.